No niin, otetaanpa ihan vaan huvikseni ekaa joesta niin ekaa heitä. Heitetään tulla viiden sentin saira. Ensi kuussa se sitten alkaa tässä niin kuharalli tässä joessa, että ei ole vielä, mutta toukokuun puolella niin alkaa sitten niin napsum. Mullahan tämä sikari on yksiosainen sikari on vapaa. Tämähän on niinku ahvenelle ja koskikalastukseen niin oli suositeltu tämä vapaa. Ja tällä on jikannut ihan kuhhoja ahventa ja pääasiassa ahven vapaana on pitänyt. Mutta on. Mä on tämä yksiosainen vapaa, niin on herkkä peli, että kyllä tärpit tuntuu. Joutsenet siellä tuntuu. Joutsenet tuntuu siellä. Mekki on tähän jokkeen nyt tullut. Kevään merkki. Saahan nähdä kun yllälle tulva noussut, että sehän oli viime vuonna kun minä kuhia aloin vetämään, niin tässähän niin kun mennään tämä ranta. Minähän nostelin niitä kuhia niin tää tiellä. Se nousso se vesi. Se nousso tuonne puihin asti aika korkealle, että katsotaan tänä vuonna, että minnekin asti se. Ei tässä mitään, kohta lähtee tästä tuossa pilikkihommiin ja tähän uomusta tuossa piti kaava ensimmäiset heitot heitteet kuitenkin avovetteen. Ja heittää vielä pilikkihommiin. Ja täällä vaan kahtomassa, että joku on siltä, olisiko siltä mitenkä ahto aktivoitu. Siinä on muuten vene. Vene on siinä. Soutuvene on tuo. Siellä on soutuvene. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Meikä lähtee pilikille ja siitä se päivä jatkuu. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tulla.